kuinka moni on naurassa käsi ylös? Ei kukaan, jumalaa, täällä ei varmaan ketään, joka oli eilen paikalla. Thank you.
aika mukavaa, kun voi soittaa maailman parasta musiikkia. Oli ihan saatana hauskaa kyllä treenailla tätä, kun kuuntelee kotona biisejä, niin opettaja pyritti. Tuotettu aion läpien ihan vitun kova. Sitten pääsin treenikselle, oli ihan saatana hauskaa. Sitten tulla kentolle, niin mulla oli hauskaa. Jävä vaan mut kuolee, niin mäkin. Kaikki lopulla. Pistetään tota sitten jotain. No jälleen kerran uudet levyt. En tiedä, tulis tässä kaikki tätä. Thank you.
Fast food, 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 f
Kiitos. Rotterdy Sisua. Tulla tänne 14.30. Se on ihan kunnioitettavaa. Mutta näin se menee. No guts, no glory. No guts, no arvales. Thank you.
Vittu johtaa!